Niin, morjesta. Tuossa tehtiin viime viikolla vähän tiiseriä tuosta 462:sta ja oltiin tuossa pihapunkoa, jossa vähän toista päälle ja siellä kun ajettiin tätä uutuutta 462:sta ja nyt vähän makustelua ja pohdintaa, että miltä se maistui ja tuota, se mitä sillä tehtiin, niin käytettiin kuatosahana ja sitten tehtiin tuota klapimittaan katkontaa ja tuota, kone pelasi hyvästi, minkälaisia käyntiongelmia ei ollut, ei teknisiä ongelmia. Ja tuota, silloin tietysti huomio kiinnittyy siihen käytettävyyteen. Ja tuota, tässä nyt on vertailukohteena tuota, minun vakiokäytössä olleet sahat, eli kuatosahana mulla on ollut 5S6 ja sitten se päätyökalu karsinnassa kuajossa niin 560 ja tuota, näihin nyt on sitten niin kuin verrannut ja itse mielessäni vertoon niitä ominaisuuksia. Ja tuota, ihan ensimmäinen vaikutelma, mikä tuota sahasta tuli, niin siihen kokoon nähen ja niihin teknisiin tietoihin nähen, mitkä mulla oli tiiossa, eli tehot 4,4 kilowattia, tyhjäpaino 6,1 kiloa, niin tuota, kone tuntui erittäin kevyeltä. Ja se oli ihan niin kuin ensimmäinen huomio ja se on tietysti sitä myös lukujen valossa. Eli jos verrataan näihin kahteen sahaan, niin tuossa mitattiin työpainot, niin työpaino 20 tuuman laivalla, mikä tässä tullaan vakiona, ja siinä on kolmikasijakoinen ketju, niin työpaino on 8,1 kiloa. Tuolla vakiotyökalulla 560, jossa on 18 tuumanen laippa, 325 ketju, niin työpaino on 7,7 kiloa. Eli näiden kahden sahan välillä työpainossa on 300 grammaa eroa. Se, onko se painoero merkityksellinen, niin voi jokainen tietysti aatella. Palataan siihen ehkä vähän myöhemmin. Sitten tuo mitattiin työpainossa. Tässä on 28 laippa, 28 tuuman laippa, ketjujako 38. Eli tankit täynnä, työpaino on 10,4 kiloa. Eli siinä on 3,3 kiloa, on näiden painoeroja. Se on tuntuva ero. Sen kyllä tuntuu käsissä. Eli ihan reilusti voi sanoa, että tuo ei ole karsintasaha. Tuo on karsintasaha. Ja nyt se pohdinta, että mikä on tämän koneen käytettävyys semmoisena yleissahana, että sillä voidaan tehdä sekä kaatoa, katkontaa, että myös karsintaa. Sitä voitaisiin pohtia. Ja myö nyt ei karsintoa tehty ja jäätiin pähkäilemään tässä tumpin kanssa sitten sitä käytettävyyttä. Eli tässäkin jättänyt, jos näitä kahta sahoa verrataan, niin näissä on fyysinen kokoero. Eli tämän ulkomitat on isommat ja sitten täältä mitattiin tuo runkolevyys. Eli 6.2. on 23 senttiä tuo runkoleveys tuolta kahvan ulkoreunasta purukotelon ulkoreunaan. Ja huskissa se on 20 senttiä, eli 3 senttiä kappeempi. Ja nyt se tietysti tekee sen, että painopiste siirtyy sahaa ja vartalosta sen verran ulospäin. Kahvarakenteet suurin piirtein samat. Molemmassa on vino etukahva. Täällä on takakahvan tuo käsiaukko pikkusen pienempi, jos on isoketinen mies, talvella rukkana ja kaksi lapasta, niin voi käydä pikkusen ahtaaksi. Huskissa en ole semmoista ongelmata huomannut. Mutta nyt ne fyysiset mitat tekee sen, että mitä itse sitä käsittelin, niin tietysti tähän verrattuna tuntuu pikkusen kömpelömmältä, koska se on fyysisesti isompi saa. Että kokemus ja tietysti se, kun paljon käyttää, niin se auttaa siihen tottumiseen.
Mutta tuota, tämmönen niinku ensihuomio. Ja tuota, painoero tietysti nyt vaikuttaa se, että tuolla on pienempi laippa. Että jos näihin pistettäisiin molempiin samankokoiset laipat, niin painoero ei käytännössä olisi ollenkaan. Mutta tehoero näissä on, eli 560 3,5 kW kone, 462 4,4 kW kone. 576 tehot pitää ihan luntata, 4,2 kW. Eli 462 pessee kyllä 576 sekä painon suhteen että tehon suhteen. Ja kun tämä on nyt vanhaksi jääneen mallia, eli tästähän on tullut uusi painos 572, jonka tuota, tehot on 4,3 kW ja 6,8 kW. Niin kyllä 462 pessöö sen kuskin 572 niin kuin numeroilla mitattuna. Myös sekä tehossa että painossa. Eli itselle tuota, nyt se mielikuva, mikä tuli, niin en vertoiskaan niin kuin näitä kahta sahoa. Minä vertoisin näitä sahoja. Ja nyt se kysymys kuuluu henkilökohtaisesti, että tuota, vaihanko minä tähän 28 laipan ja rupean käyttämään kuoton ja katkontasahan. Sen takia, että on enempi tehoja plus ennen kaikkea painon suhteen. Ja tuota, todennäköisesti siinä sillä tavalla käy. Se, miksi säilyttäisin 560 vielä tuota, karsintasahana, niin on se tietysti, että se on 325 ketjulla, aavistuksen lyhyemmällä laipalla ja tuota, pikkusen kevyempi. Mutta ennen kaikkea sen takia, että kun se on fyysisesti pienempi, niin se on kätevämpi pyöritellä käsissä, eli käytettävyys on. On ainakin tässä vaiheessa, kun en ole vielä paljon tottunut käyttämään, niin tuntuu, että on parempi. Eli ne mitä, jos nyt on niinku sahahankintoa pähkäilemässä, niin mitä asioita sinne pitäisi ottaa huomioon, niin on tietysti teho. Eli mitä töitä tekee. Omasta mielestä missään nimessä 462 ei ole semmoinen karsintasaha. Että jos tehdään paljon karsintoa, eli hakataan metässä, niin stiilin puolelta 261 on varmasti hyvä valinta. Siellä tehot riittää ja tuota, paino on oikea ja tuota, se on siihen työskentelyyn ihan riittävä saha. Eli teho on yksi mittari. Sitten seuraava on paino. Eli tuota, turhoa painoa ei kannata kantoa. Ja tietysti mitä tehokkaampi saha, niin aina tullaa painoa lisää. Ja pitää miettiä, että tuota, minkä koko sen sahan tarvittoo. Ja tietysti mikä on sen saha ja niin kuin, hallussa oleva työergonomia kautta niin kuin fyysinen kunto, että minkälaista konetta niin kuin ylipäätään jaksaa käsille. Sitten laipan pituus on yksi asia, eli tuota, ei ole sekään ihan semmoinen yksiselitteinen juttu, että minkä kokoista laippoa kannattaa käyttää. Ehkä nyrkkisääntönä se, että turhaan kantaa liian pitkää laippaa, jos sitä ei siinä normaali työskentelyssä tarvitse, eli ei ole niin isoja puita, että tuota, se laippa loppuisi kesken. Aina voi sahata kahdelta puolen, joka tavallaan kertauttaa sen laipan pituuden siellä puun koossa. Ja tuota, se, missä tarvitaan tuommoista oikeasti pitkää laippoa, niin on tilanteessa, jossa kaajetaan riskialttiita puita, niin kun se kaatosahaus, kaatokolo ja kaatosahaus voidaan tehdä yhdeltä puolen, niin tuota, ne sahaukset on aina tarkempia, koska siellä ei ole sitä kohtaamispintaa. Jos se tehtäisiin kahdelta puolelta, niin siihen että tuota, sahaukset on suorat ja kohtaamispinnat on oikeat, niin siihen joutuu sitten kiinnittämään erityistä huomioon. Eli tuota,
tuommoisessa karsintasahassa joku 15-tuumainen, 18-tuumainen on riittävä, sillä pystyy ison osan puista kaatamaan jopa pihapuuhommissa. Ehkä semmoinen väärä kuva on, että pihapuuhommissa kaajetaan pelkästään isoja puita. 80% kappalemääräisistä puista on ihan normaalikokoisia, tuommoisia 3-40 senttisiä. Ja semmoinen huomio itsellä on, me tehdään pihapuuhommaa, niin ketjun kulutus on varsin iso sen takia, että pihapuissa tinkii olemaan aina raatoa, siellä on linnunpönttöjä ja ties mitä ripusteltuna, puitten tivissä on hiekkoa, niin ketjun kulutus on iso ja mitä pitempi laippa, niin ketjun lenkkiluku on isompi ja sitä viilattavaa on enempi, ketju on arvokkaampi. Jos ketjuja kuluu paljon, niin ihan turhaan käyttää pitkiä laippoa ja pitkiä ketjua, koska se ketjun kulutus vain kasvaa. Tai ainakin viiloomista piisoo. Eli sitä laivan pituutta kannattaa miettiä, että pelloako jollain niin kuin yllessahalla, yrittää tehdä 20-sellä kaiken vai hankkiiko 2 sahoa, jossa oikeasti on pitkä laippa ja toisessa lyhempi. Silloin tietysti tarvii 2 moottoriyksikköä. Tai sitten jos yrittää pelata 1 moottoriyksiköllä, niin pitää olla semmoinen ketjujako, että pystyy laippoa aina vaihtamaan. Ja silloin ei käytännössä ole muuta mahdollisuutta kuin 3-8-jakoinen ketju. Siihen saapi lyhin taitaa olla 15-tuumainen ja sitten Suomen olloissa yleensä 2-8 tai jopa 4-5 on pisin. 4-5 kyllä Suomessa riittää varmaan. Eli oltiin menossa, jos joku tipahti jo kärryltä, että mitä asioita pitäisi pähkäälle, kun vertoo sahamallia, eli teho, paino, laivan pituus. Sitten on se käytettävyys, eli miltä se tuntuu käsissä, mitkä on fyysiset ulkomitat. Tuo kahvakuluma ja mihinkä on tottunut, mikä on painopiste. Tämmöiset asiat. Ja sitten ehkä viimeisenä on sahan kestävyys. No, ei ole vielä edes myönnissä 462, ei tiedetä, että mitenkä tullaan pitkässä juoksussa kestämään. Vanhat mallit tietysti on niin kuin kyntensä näyttänyt, että tiedetään niiden toimintavarmuus ja historia. Ja tietysti niin kun nyt sahan hankkia niin kun paikkakunnasta riippuen pitää miettiä sekin, että minkälainen siellä on toimiva jälkimarkkinointi. Eli onko sillä sahamallilla edustusta ja toimiiko se edustus. Eli onko siellä huoltoja, miten hyvin saa varaosia. Ja joka töikseen tekee, niin kun 462 käytännössä menee ammattimiehille, jotka sitä käyttää, jos ei päivittäin, niin viikoittain, niin se ei ole merkityksetön asia, että miten se jälkimarkkinointi on järjestetty, miten se on mietitty, koska ketjua laippaa menee aina ja semmoista konetta ei ole olemassakaan, johon ei tarvitsisi varauksia. Ja summa simmarit, eli mikä oli niin kuin loppupäätelmä 462:sta? Tykästyin kyllä ja hyvin isolla todennäköisyydellä 576 männöö vaihtoon. Tähän vaihdetaan pitempi laippa. Jos joku on kiinnostunut tuo ostamaan, niin saa soitella tai ottaa yhteyttä. Ja tämä pitemmittä puhetta. Jatkamme harjoituksia.